Moikka! Mä teen nyt teidän sen kysymyspostauksen näin videolla. Siihen tuli ihan kivasti kysymyksiä. No YouTubeen ei tullut kyllä yhtään, mutta bloggeriin tuli ihan kivasti kysymyksiä. Pari sivullista niitä nyt tuli ihan. Aloitetaan. Mä menen ihan järjestyksessä vaan miten ne olisi mitenkään erityisesti jaotellut niitä. Kuinka pitkä oot? Mä oon aika lyhyt, mutta mä oon joku 152 senttiä oli viimeksi. Kauanko oot ratsastanut? Mä oon ratsastanut vähän reilu 7 vuotta. Lempihevonen tai lempihevonen Japoni Horsefortolta. No lempihevonen Arktika ja lempiponi on Tiku. Millä luokalla olet koulussa? Mä oon 8. Lempiväri. Mun lempiväri on pinkki ja vaaleanpunainen. Lempiruoka. Pahan. Mä en tiedä. Saanko vastata, että Subway? Ei vaan, kanapasta on hyvä. Joo, kanapasta. Tavoitteet ratsastuksessa lyhyellä ja pitkällä ajalla. No lyhyellä ajalla puhtaita 80 ja 90 ja Arktikan kanssa ja sitten pitkällä ajalla tulla vaan niin hyväksi ratsastajaksi kuin pystyy. Miksi perustit blogin? No perustin blogin kun aika monella mun kaverilla oli. Ja sitten halusin itsekin kokeilla ja niin. Kellä Horseforten hepoista haluaisit mennä? Semmoiselle jolla et ole mennyt. Mä en oikein tiedä. Kyllä mä voisin melkein kaikkia koittaa. Niistä Suomen hevosta mä en oo kauhean innostunut. Paitsi no verkkua voisin kyllä koittaa, se näyttää ihan kivalta, mutta kyllä nyt kaikkia voisin silleen kerran vaikka kokeilla. Kyllä sieltä varmaan jotain ihan kivääkin löytyy, mutta niin, että ei oo oikeastaan väliä. Mikä jääkiekkojoukkue? En tiedä. Mä en tiedä yhtään jääkiekosta tämmöisistä asioista paljon mitään. Missä kaikkialla ratsastat? No, mä ratsastan siis Horsefortella. Sitten mä ratsastan siellä Heidillä, siellä Yksärellä, D:llä. Ja sitten no sen lisäksi niin aina välillä Ruovedellä. Katsotko salkkareita? Kyllä, katson salkkareita. Koska sulla on synttärit? Mulla on syyskuussa synttärit, 17. päivä. Onko sulla sisaruksia? Ei oo, mä oon ainut lapsi. Ilves vai Tappara? En tiedä, se kummalla menee paremmin. Kisaatko vakituisesti vaivaan joskus? No kyllä nyt kun löytyy hevonen, niin olisi tarkoitus ihan vakituisesti vaan kaikki kisat mitä eteen tulee, niin rämpiä läpi. Ruhalan top 3 hepät. Upi, Rose ja Pix. Kellä Ruhalan hepoista haluaisit mennä semmoselle, jolle et ole mennyt? No mä haluaisin mennä Väiskillä. Sitten mä oon aina halunnut kokeilla Upia, mutta sillä mä sainkin mennä jo sillä viikonloppulla edellä. Mutta Väiskillä. Ja ehkä Mr. Xllä. Mä jouduin nyt tässä välissä vaihtaa muistikorttia, että toivottavasti nää menee jotenkin viksusti nää videot. Mä huomasin, mä olin näyttänyt koko video, mutta sitten se olikin pätkässyt sen. Mä olin jäänyt tuohon Ruhalan top 3, niin. Ei kun tuohon kellä Ruhalan hevosta haluaisit mennä. Kissa vai koira? Koira. Millä tallilla haluaisit käydä? No mä tiedän, kyllä mä voisin kokeilla kaikenlaisia talleja, mutta varmaan Perrassa haluaisin just ainakin joskus käydä, siis Pernian konetallilla. Kauanko oot ratsastanut D:llä? Mä oon ratsastanut D:llä siitä asti kun se tuli. Eli joskus heinäkuun alusta. Mikä on D:ssä parasta? Tai siis se kun sen kanssa saa onnistua jonkun asian ja se on kiva hevonen, sen kanssa on kiva tehdä töitä. Mukava. Jos et sais mennä Arktikalla, niin kellä haluaisit mennä? No meidän kaikilla hevosillahan on tavallaan kisaajat jo, tai siis semmosella kellä nyt ehkä voisi ajatella menevänsä, mutta jos kellään nyt ei jos ketään ratsasta esillä, niin mä en oikein tiedä. Koska mä en oo hirveästi mennyt meidän hevosilla, mä oon mennyt vaan just meidän Arktikalla ja olin sillä, että tää on ihan kiva, että mä voin alkaa menee vaikka tällä Tikun jälkeen, niin mä en tiedä. Jollain kivalla vaan.
Kenen kanssa olet yleensä tallilla? Kaikkien ketä siinä vaan on. Essi, Mandi, Sussu, Marissa. Missä olet ratsastanut, tai missä kaikkialla olet ratsastanut säännöllisesti? Olen ratsastanut säännöllisesti alussa Viholassa. Sitten Niihamäessä silloin, kun siellä oli vielä Ruoveden ratsutalli. Tai niinku RRT. Nykyinen Ruovesi siis. Ja sitten Tavelassa olen ratsastanut hetken aikaa säännöllisesti. Sitten sitten just Horsefortella. Sanoinkohan mä jo, että mä oon mennyt Heidillä. En mä tiedä, mutta siis Heidillä. Ja sitten aina välillä Ruovella sillä että meillä on niinku sieltä kesätunnit ja sitten muutaman kerran viikossa muutaman kerran vuodessa viikonloppuleirillä. Mä en sit tiedä, päättäkää itse onko se säännöllistä vai ei. Mihin lukioon tai miksei haluaisit mennä? Mä en tiedä. Jonnekin Tampereen lukioon varmaan vaan, siis lukioon haluan mennä, mutta en tiedä vielä mikä lukioon. Lempi TV-ohjelma. Salkkarit ja Suomen huippumallihaus. Kyllä sieltä tulee muitakin ihan kivaa, mutta niitä nyt aktiivisimmiten seurailen. Ratsastaako joku muu sun perheestä? Juu, me kaikki ratsastetaan. Meidän koko perhe siis. Miksi aloitit ratsastuksen? No en oikein tiedä. Mun moni kaveri silloin harrasti ratsastusta ja sitten mä ajattelin, että mäkin haluan kokeilla ja siitä se sitten lähtikin. Haluaisitko ratsastuksesta ammatin vai pitää sen? Ei, nyt mä hyppäsin, hups. Lemppariponi tai heppä, jolla oot ikinä mennyt. Tiku varmaan. Tiku poni, paras poni. Sitten just D, super. Ihan superponi. Tai no hevonihan se on, mutta ja sitten kyllä Arktikakin. Sitten jos joku muistaa semmoisen pienen valkoisen ponin kuin Heimo, niin se on myös ehkä yksi ihanimmista meillä on ikinä ratsastanut. Sitten, haluaisitko ratsastuksesta kenties ammatin vai pitää sen ihan vaan harrastuksena? No kyllä mä veikkaan, että ihan vaan harrastuksena. Musta ei välttämättä mitään heppa-ihmistä tuu ammatin puolesta. Haluaisitko oman hevosen niin kuin kaikki heppatytöt? No, en mä tiedä siis, tai joo haluaisin, mutta kun se vaatii niin paljon, tiedätkö, vaivaa ja aikaakin ja silleen, mutta just ehkä puoliksi jonkun kanssa, tai jotenkin, en mä tiedä. Miksi just Horseforte? Horseforte sen takia, että me ollaan käyty silloin siellä vanhassa Niihamassa, eli siis RRT:n aikaan Niihamassa, kun ne piti sitä pystyssä. Ja sitten kun kerrottiin, että siinä vaihtuu yrittäjä, niin sitten me jäätiin vaan katselemaan, että tuleeko sinne joku hyvä toinen, koska Niihama on niin hyvässä paikassa just, ja sitten siellä oli Horsefortella kivat hevoset ja opettajat, niin sitten me jäätiin sinne niin. Lempielokuva. En kattele hirveästi elokuvia. En kerkeä ikinä. Tai kyllä mä kattelen aika paljon elokuvia, mutta en tiedä mikä olisi mun lemppari-elokuva. Mä oon nähnyt niin monta hyvää elokuvaa, mutta en mä oikeastaan ikinä ole nähnyt semmoista, mikä olisi lempielokuva, en mä tiedä. Kani vai kissa? Kani. Missä koulussa oot? Nokian Virran yläasteella. Nokialla siis. Onko sulla koskaan ollut vuokrista? Ei ollut vuokraheppaa ikinä. Mikä on parasta ratsastuksessa? Se tunne, kun saa kerrankin onnistuu jotain. Pieni tai iso asia, mutta kun se onnistuu, niin se on kiva. Maasto vai koulutunti? Koulutunti sen takia, että Unkarissa pääsee maastoon ihan tarpeeksi, eikä ole missään ollut niin hyviä maastoja kuin Unkarissa. Poni vai hevonen? No kyllä varmaan pitää vastata poni. Omasta mielestä haastavin heppa, jolla olet mennyt. Tää on paha, koska mä en oikeesti ole ikinä varmaan mennyt kauhean vaikeilla hevosille. Mulla on annettu vaan kiltit hevoset. Ei, en mä tiedä. No ehkä tietyllä tavalla D. Mä en saa selittää sitä tapaa, millä se on haastava. Kyllä varmaan kun sen kanssa tai sen selässä käy vaan kerran, niin ei se varmaan tunnu vaikealta. Mutta kun sitä nyt katselet sen kerran viikossa, niin on se, siis ei se mitenkään ole ilkeä, ei se pysty hypit tai pukita tai mitään semmoista haastaa. Se on vaan niin jotenkin aina välillä vähän
vähän haastava. Varsinkin noin laukkavoltit aina välillä, kun... Joo. Eli ehkä D, mutta siis en mä oikein osaa selittää, miksi se on haastavin. Se on vaan semmonen... Oletko ikinä värinyt hiuksia tai laittanut raitoja? Raitoja on pistänyt, mutta en koko päätä värjännyt, eli alun perinkin tämmönen blondi. Lempiratsastuksen opettaja tai valmentaja. En mä osaa sanoa yhtä, koska näitä on ainakin monta. Eli monta siis. No ensinnäkin Pike, joka opettaa siellä viikonloppuleireillä Ruovedellä. Sitten Tytteri, meidän entinen ponipoppon opettaja, ihan super ihana. Sitten Suski, joka opettaa tällä hetkellä, kans ihan sairaan hyvä. Ja sitten Heidi ehdottomasti. Silloin kun Heidi opetti Niihamassa, niin silloinkin oli tosi hyvä ja nyt niinku ei tosta D:n kanssa touhuamisesta olisi tullut mitään ilman Heidiä. Ja sitten myös jos joku muistaa Niihamasta semmoisen opettajan kuin Pauliina, niin Pauliina oli kyllä kans tosi kiva. Mutta siis niitä oli tuossa 5 tai jotain, että en osaa sanoa yhtä. Haluaisitko hoitaa Arktikaa? No siis Arktikallahan on vain 1 hoitaja, että periaatteessa jos mä nyt haluaisin pakko olisi päästä hoitaan sitä, niin kyllä voisin alkaa hoitaa sitä. Koska meillä saa olla 2 hoitajaa, sillä on nyt vain 1. Mutta tavallaan, siis kyllä jos se nyt tarvis hoitaja, niin tietysti voisin alkaa hoitaa ja silleen. Mutta kyllä nyt 1 hoitsu riittää, koska Tiku on paras. Robin vai Tuuli? Robin varmaan, ei ainakaan Tuule, joten Robin. Paljon kavereita vai pari hyvää ystävää? No kyllä pari hyvää ystävää. Ois kivampi. Sitten tässä on pari Essin ja Marissan kysymystä, jotka ei ole kauhean järkeviä, koska ne kirjoitti näitä pääosin silloin, kun me lähdettiin sinne hissiin ja kello oli oikeasti jotain 5 aamulla. Niin nää on vähän epäjärkeviä välillä, mutta mä lupasin kaikkeen vastata, niin minä vastaan. Onko kiva istua junassa mua vastapäätä? Terveisin Essi. Oli erittäin hauskaa istua sinua vastapäätä junassa. Miksi meet ekojunalla Helsinkiin? Koska Essi varas meille ekojunasta paikat. Onko Essi hot? Kyllä, Essi on erittäin hot. Kaupunki Essi vai Talli Essi? Mä en tiedä. Ne, jotka tietää tämän jutun, niin ne tietää ja muuten tää on jotain ihan huonoa inside-läppää. Mutta siis niin, ehkäpä Talli Essi kuitenkin kivempi. Mikä Arktiassa on kivointa? No se on kivointa, koska se on niin erilainen hevonen, millä mä oon nyt pitkään aikaan mennyt just kuin Arktika. Tai siis kun just niinku Tiku ja D. No ei Tiku ja Dkään ole yhtään samanlaisia, mutta jotenkin se on vaan kiva, kun se on niin erilainen kuin muut. Ja se on niin tavallaan semmonen yhteistyöhalunen ja se tykkää kuitenkin ihan hypätä, niin sen kanssa on helppo mennä ja sillään. Ei tai harvemminpa se niinku... Niin, no joo, kun se tykkää hypätä, niin sen kanssa on kiva, mutta kyllä sillä on välillä semmosia vähän neitipäiviä, ettei meinaa tulla mistään mitään. Onks Arktikalla hieno otsapanta? No kaikki, jotka on nähnyt Arktikan otsapannan, niin tietää, että se on hieno. Se on semmonen hieno bling bling otsapanta. Miksi oot lyhyt? En tiedä, koska olen lyhyt. Onko Marissa isomies? Marissa ei ole isomies, koska Mandi on isomies. Haluaisitko Arktikalle mieluummin ruskeita vai mustia varusteita? No meillä on ruskeita varusteita tällä hetkellä ja ne on kyllä ihan kivoja, niistä tykkään, että eiköhän me niillä jatketa. Joo. No mutta hei, tämmönen postaus ja toivottavasti tykkäsitte. Mä en tiedä, tästä nyt tuli varmaan aika pitkä, mutta toivottavasti jaksatte katsoa ja kiitos kaikille kysymyksistä ja kommentoikaa vaan edelleen ahkerasti ja pistäkää just ideoita, mitä haluaisitte blogista tai blogilta ja silleen. Moikka!